Eli mitä pitää hyviä esitelmiä? No. Nyt taas toi peintti tuolta esille. Noin. Peintti on esillä. Vedettäis tuota vähän tosta. Tästähän tulee hienoa. Eli mä voisin antaa totta kai niinku semmosia, jotka olisi ihan todella itsestäänselviä. Tunne yleisösi, tiedä keille sä puhut. Niinku, jos nämä tyypit on vaikka tyyli good energy levels tyyppejä, niin laita kunnon pöhinää menoksi. Mä veikkaan, että varmaan toimii paremmin, että mä annan vaan jotain, niin kuin, mitä mä oon huomannut, että on ihan toimivia asioita. Ja nyt on vähän sitten tietenkin vähän vaikea just senkin takia, kun mä en ihan tarkalleen tiedä, mikä on esitelmän aihe ja tosiaan minkä tyyppinen, että onko kyseessä niin kuin, että tyylin siis, että onko tarkoituksena myydä jotain, onko tarkoituksena ikään kuin puhua jonkun asian puolesta, mitä on tarkoitus saavuttaa sillä puheella. Koska ne sitten tietenkin vaikuttaa, että miltä se esitelmä pitää. Mutta tota, niin ja sit sekin tuli mieleen, että moni, mitä mä oon kyllä huomannut, on semmoisia, että ei sinällään hyvän esitelmän pitämiseen voi antaa vinkkejä, mitä voi heti toistaa siinä seuraavassa esitelmässä sinällään, vaan se on enemmänkin semmoinen taito, mitä harjaannutetaan pidemmällä ajalla. Koska just joku vaikka puhuminen, niin se on totta kai semmoinen, mikä tulee kokemuksen kautta paremmaksi jälkeen, tietenkin luontainen tapa puhua paremmin. Mutta yleensä luontainen tapa mun mielestä liittyy lähinnä siihen, että ne on syystä toisesta tottunut tosi paljon vaikka miettiä, mitä ne sanoo, mut, ja sitten samaan aikaan ne on tosi halukkaita ollut puhumaan niin lapsena ja kaikkea koko ikänsä ja bla bla bla, niin sen takia sitten niillä puhe on yllättäen aika luonnollista. Ja sitten se, että ne on vaikka miettinyt paljon, mitä ne sanoo, voi johtaa sitten semmoiseen puheeseen, että se on hyvin harkittua ja siellä ei ole ylimääräisiä sanoja niin hirveästi tai mitään. Ja tämmöisiä on myös hyvä vetää. Tämä on hyvä esimerkki, mä vedän impromptu esitelmä siitä, miten pidetään hyviä esitelmiä. Ehkä mä vaan menen yksinkertaisuuksilla ja toivon, että mä pystyn sitä antaa niin paremmin. Mutta niinku valmistaudu. Ehkä mä herran nyt aika piirtellä sitä. Ehkä mä kirjoitan, vaikka mä tekin nyt peintin, mutta valmistaudu. Koska esimerkiksi niinku mä vedän tässä ihan impromptoja, mulla ei ole mitään hajua, mitä mä selitän tän, niin se tuottaa jostain syystä mulle vaikeuksia. Ihmeä kyllä. Mut mitä nyt valmistautumisessa voidaan pitää, niin on sama asia kuin ylipäätänsä kaikessa muussakin, että puretaan osiin niin kuin tämän tyyppistä, että mitä tehdään. Ja kun näitä purkaa osiin, niin sitten ne on paljon helpommin tajuttavissa ja nopeammin tajuttavissa. Ne on liian abstraktilla tasolla. Ja tyyliin sillä tasolla, että hei, mä aion pitää hyvän esitelmän tyyppisellä tasolla, joka ei kerro sulle mitään. Eli pilko osiin niin kuin tavoitteet. Ja sitten se, että niinku mitä pitää tehdä. Ja mitä mä tarkoitan niinku pilkkomalla osiin tavoitteita on enemmänkin se, että jos on koska itsestään sanoo, että tavoite on tehdä hyvä esitelmä. Mutta sitten se, että siinä voisi olla tavoitteita. Mä haluan, että ne ymmärtää, mitä tarkoittaa se asia, mistä mä selitän. Jos mä vaikka nyt pidän esitelmän Wittgensteinista, niin mä haluan, että ne ymmärtää, että mitä Wittgenstein tarkoitti perheyhtäläisyyksillä. Tai sit sä voit katsoa jossain diasta, että mä haluan, että ne ymmärtää juuri tämän pointin erityisen hyvin, koska tietenkään kaikki ei voi 100% sisäistä joka ikistä asiaa, mitä sanot jossain esitelmässä. Niin sä mietit, että mitkä on ne tärkeimmät, tai mikä on se tärkein tavoite ja mitä välitavoitteita on sit silleen, että se tärkein tavoite saavutetaan. Koska jos mä vaikka mietin, että mun tärkein tavoite on, että ihmiset ymmärtää todella hyvin vaikka Wittgensteinia, niin mun välitavoitteina voisi olla silleen sitten, että okei, koska Wittgensteinissa niin tärkeimmät on vaikka perheyhtäläisyys ja dikotomia sen aikaisen ja myöhäisen Wittgensteinin niin eroavaisuuksissa, niin mä haluan, että nämä erityisesti tulee esillä. Niin sitten kun sulla on nämä osatavoitteet ja muut, niin sun on helppo myös rakentaa se sun esitelmä sitten sen ympärillä.
Ja sitten se, että jos pilkotaan osia, mitä pitää tehdä, niin nämä on sitten niitä asioita, että mitä sun pitää konkreettisesti tehdä. Eli siellä voi olla just tyyliin, että hanki kuvia, niin kuin, jota sä käytät niissä slideissa, kaikkea tämän tyyppisiä, mitä enemmän sä laitat niitä esille, niin sen selkeämpää sun on aloittaa tekemään sitä. Sun tarvii tosi vähän ajatella tietyllä tavalla. Sun ei tarvitse koko ajan pysäyttää kaikkea, mitä sä teet sillä, hetkinen, mitä niin kuin tässä pitikään, mikä se juttu olikaan, ai niin, mitä tässä pitäisi olla, niin sä säästät hyvin paljon aikaakin siinä, plus se on oikeasti koherentimpi lopputulos. Ja sitten näissä on myös semmoisia, että nämä ehkä toimii tai ehkä ei toimi. Mutta mun mielestä mielikuvaharjoittelu on kiva, mutta sitten se on, mä oon kuullut, että se ei kaikkea niinku ymmärrä, tajua tai niinku saa siitä mitään tai hämmentyy, vaan mitä sä tarkoitat mielikuvaharjoittelulla. Jos mennään urheilusta esimerkki, jota itse asiassa tehdään urheilussa nimenomaan, koska se on todettu toimivan, niin siis se on vaikka se, että jos valmentaja näyttää sulle koripallossa, että hei, näin sä heität 3 pisteen heito, että sä otat siitä kiinni, laitat käden just tohon kohtaan ja tohon kohtaan, ja sit sä nostat kädet, mä en tiedä, täydellinen koripalloheitto, ja teet näin. Niin sit se mielikuvaharjoittelu voi olla se, että sä niinku mietit, että okei, sä niinku päässäs mietit, niinku sä näet itses kehona tekemässä sitä. Ja sit sä käyt sitä läpi muutama kerran, ja sit sä teet sen oikeasti. Tai sit sä teet sen oikeasti, tai teet mielikuvaharjoittelu, teet oikeasti, teet mielikuvaharjoittelu, teet oikeasti. Mutta mitä mielikuvaharjoittelu liittyy sitten esitelmän pitämiseen, niin on se, että kun hyvin todennäköisesti, jos sä tiedät jollakin tavalla sen ympäristön, niin sä mietit, että ikään kuin, okei, nyt mulla alkaa se, mä menen tänne. Ja sit sä alat niin kuin pään sisällä pitämään sitä esitystä. Tai sit se mä teen myös, että sä voit periaatteessa kyllä pitää sitä, mutta se on ehkä vähän eri asia mun mielestä, mä menen itse siihen myöhemmin. Mutta pidät sitä pään sisällä, sä vaan niin kuin mietit, mitä siellä voi tapahtua. Ja tämä on niin semmoinen, mitä mä tarkoitan, että tämä voi olla ehkä vähän semmoinen, mä toimin kaikille tai saattaa vaan lisää ahdistusta ihmisille ja muuta. Mutta tämä ainakin itsellä on ollut tapa, että kun mä oon tehnyt tämmöistä mielikuvaharjoittelua tai en välttämättä silmät kiinni, niin mä oon vaan tajunnut tosi paljon sit niin kuin siinä, kun mä oon mennyt siihen tilanteeseen mun pään sisällä, niin mulla on tullut esiin ongelmakohtia, mitä mä oon sitten korjannut ennen sitä. Ja ne on tullut just esille sen takia, kun mä oon mennyt siihen tilanteeseen, niin mä oon siinä heti tullut itselleen se, ai niin joo, totta, totta. Että näin ja näin. Siinä on myös ihan hyvä tapa myös sit mahdollisesti hahmottaa, että miten ihmiset mahdollisesti näkisi. Mutta kuten sanottua, todellakin isolla, tosi isolla kaviaatilla, että tämä ei välttämättä ole toimiva asia. Mutta mä ajattelin mainita, että se on hauska asia. Mainitaan, en tiedä miksi. Mutta sitten se, niin kun, että käy läpi oikeasti se sun esitelmä. Niin kuin, tai puhu läpi sun esitelmä. Tämä on semmoinen, mitä musta tuntuu, että ihmiset kyllä tiedostaa tämän, mutta ne skippaa, koska ne ei jaksa tehdä sitä. Mutta siinä on sama juttu, mistä mä mainitsin tässä mielikuvaharjoittelussa. Että sä huomaat tosi nopeasti, että hei, kun mä nyt selitän tämän diaa, niin tämä on selkeästi ihan liian pitkä. Tai sitten, että hei, en mä itse asiassa halukaan ehkä mainita, nyt kun mä sanon ääneen, tää tuntuu tosi omituiselta. Että se, ensinnäkin sä vähän niin kuin oikeasti tarkistat sitä sun esitelmää kunnolla, koska se, että sitä käy vaan läpi ja lukee, niin sulle ei osu ne asiat ihan niin paljon sieltä silmään tietyllä tavalla. Samalla kun sä puhut sen läpi, niin tää tuo sulle myös itsevarmuutta, kun sit sun lopulta tulee se aika pitää se esitelmä. Se on jännä juttu, mutta tosiaan jos meillä joku on tuttua, niin me ollaan itse varmempia sen suhteen. Ja kun sen on pitänyt pari kertaa sen esitelmän, niin se itse asiassa jää aika hyvin oikeasti sun pään sisällekin. Ainakin vähintään sillä, että sä tiedät kyllä, että miten se asia rullailee. Kuinka monta kertaa puhuu oman läpi, esitelmänsä läpi? En mä tiedä, kuinka monta kertaa sä haluat. Mä sanoisin, että vähintään kerran, mutta hyvä jos enemmän. Ei sitä ainakaan mitään haittaa varmasti ole. Tai toki, että siinä menee aikaa ja muuta, mutta jos sulla on fiilistä, jos vaikka 4 kertaa, niin tee. Samalla sä opit puhumista, että se on samalla niin kuin sulle sen puhetaidon harjoittelemista siinä samalla. Jos haluaa ekstra jännitystä, niin sen voi esitellä kaverille. Joka on myös itse asiassa ihan hyvä, koska sitten sä pystyt varmistamaan siinä, että jos varsinkin jos on joku
aihe, mikä pitäisi ikään kuin opettaa tai mistä pitäisi tajuta, niin se on tosi hyvä tapa testata se, että tajuuks joku, mitä sä selität. Ja pitäisikö sun selittää jotakin muulla tavalla. Että joku saattaa sanoa, että hei, mä en tajua tätä, että niin voisit sä vaikka tyyliin selittää sen näin tai näin. Eli mä laitan tälle, että esitä toiselle. Mutta tääkin on sellainen, että ei välttämättä pakko. Mutta sillä, että se, siitä on vaan hyötyä. Ja siis tääkin kaikki, että kuinka paljon sitä valmistelut, jotka riippuu siitä, että niin kuinka tärkeä se on siis se asia itsessään. Ja sitten tietenkin tässä on myös se, että mä en tiedä kuinka pitkä esitelmä on kyseessä, niin. Mutta jos on pitkä esitelmä, jos et sä oot tottunut puhumaan, niin kannattaa huomata se, että jos sä puhut todella nopeasti koko ajan, niin kuin mä itse asiassa teen, mun ei pitäisi tehdä sitä, mutta niin kuin mä teen aina toisen kuin mitä mä saarnaan. Mutta huomioi myös se, että sitten sun ääni saattaa herkistyä, lähteä tai muuta. Mutta varsinkin ehkä esitelmissä mä sanoisin, että se voi muutenkin olla parasta ennenkin puhua, mikä on sulla luontaista, onko se sitten nopea, hidasta ja muuta. Mutta jos alkaa kurkkuun sattua tai muuta, niin ei mitään hätää, kaikki on hyvin. Kannattaa olla vettä. Vettä kannattaa olla. Se auttaa tosi paljon sitä puhumista. Ja vesi on oikeastaan melkein ainoa näitä keinoja, mitä sä voit oikeasti ulkoisena tekijänä tehdä, niin kuin sun, että sun ääni jaksaa paremmin, mikään muu oikeastaan sinällään auta. Paitsi tietenkin, että jos pidättäytyy jostain vaikka tulisesta ruoasta, on juomatta alkoholia ja niin edespäin. Ja sitten tietenkin se, että pitää pidempiä taukoja, mutta siis just se, että jos alkaa sattua jotain muuta, niin se voi lähtökohtaisestikin hyvä. Et jos tietää, että pitää pitkän esitelmän, niin tosiaan pitää sitä taukoja. Antaa asioiden hengittää ja mitä tahansa muuta. Niin kuin voisi kuvitella tekemänsä, että pitää jotain taukoa. Paitsi nyt tietenkin nämä on sellaisia asioita, mitä voi harjoitella, mutta jos haluaa pitää tällaisen todella hitaasti puhuvan miehen tyylin, niin huomaa aika nopeasti, että se tauottaminen ei ole ihan niin kauhean helppoa, vaan se kuulostaa tosi ärsyttävältä todella nopeasti, varsinkin jos ihmiset on tottunut siihen, että puhut paljon nopeammin, niin sitten se, että sä puhut sillään tolla tavalla, niin se tietenkin on kontrastia. Toki, jos minä aina olisin puhunut tällä tavalla mun striimeissä, ja joku katsoo ensimmäistä kertaa, niin se ei tuntuisi niin omituiselta. Ai Halla-aho puhat tyyli. No, silloin jo vähän sitä. Se on aika tyypillistä politiikassa, että miehet tekee sitä. Koska sillä saa auktoriteettia, mutta siinä on myös sekin tietty asia, että kun sä pidät taukoa, sun puheessa selkeästi indikoit sitä taukoa, niin ihmiset ei varsinkaan Suomessa viitti puhua sun päällä. Jolloin sä voit olla aika alfamies, jos sä oot sillään, että hei. Ja tietenkin jokainen on sillä, että jos sanot hei. Totta kai näin, että sieltä on tulossa jotain. Yksi pointti, minkä mä haluan nyt todella selvästi tuoda esille. Ja kun eihän ne myöskään ole mitään niin puhuessa vastaan, kun ei ne kuule mitään pointtia, mistä voisi olla erimielisiä. Niin sä voit ottaa tosi paljon kontrollia tuolla. Mutta tämä liittyy esitelmään pitämisestä täällä. Juona taas välillä vettä. Mä sanoisin, että miettii sitä draaman kaarta. Nämä pätee myös oikeastaan akateemisiinkin juttuihin. Draaman kaari. Se pitää myös asiat mielenkiintoisena. Ja kun me puhutaan draaman kaarasta, niin me puhutaan siis tyyliä asioista, että tämä on todella tylsä. Ja yhtäkkiä on ihan kova mennä, ihan hirveä meninki. Ja sit se alkaa pikkuhiljaa lähellä laskemaan. Ja mä en ole piirtämässä penistä. Niin, on tietynlaista niinku semmoista, ei tietenkään semmoista, että se tyyliin lähtee tänne ja sitten se on niinku tämmöinen draaman kaari tai kahden toimiva. Ja siis
ei nyt silleen, että oikeasti mene sitten diakerralla silleen, että okei, nyt mennään niin kuin vähän korkeammat tunteet, vähän korkeammat tunteet, korkeammat tunteet, vähän korkeammat tunteet, vähän korkeammat tunteet. Mutta se, että jos siinä on joku draamakaari, niin se on yksinkertainen vaan siis keinovalikoima tehdä esitelmä mielenkiintoiseksi. Eli vähän just semmoinen, että siinä pikkuhiljaa alkaa niin kuin, se alkaa hitaasti ja siinä niin kuin on jatkuva intensiteetti, joka kasvaa. Sanotaan, että jos me puhuttaisiin vaikka ilmastonmuutoksesta, niin se voisi alkaa silleen, että ilmastonmuutos on joku on tämmöinen tietynlainen ilmiö, missä meillä tapahtuu näitä ja näitä asioita. Ja sitten se voisi alkaa silleen, että vuodesta jotain huomattiin, että täällä on tämmöinen tämmöinen vaikutus, ja sitten niin kuin voit vaikka koko ajan kasvavissa määrin alkaa puhua siitä, että miten me kaikki kuollaan, ja me kaikki, mistä ei tule enää mitään, kun maapallo palaa ja bla bla bla, ja sä voit niin kuin silleen niin kuin mennä intensiivisemmin. Ja siinä on se, että jos sä ikään kuin selität silleen tylsiä asioita, aloitat alussa, mutta sä jätät koko ajan semmoisia cliffhangereita tietyllä tavalla, että se niin kuin fiilis siitä tuhosta niin kuin kasvaa ja kasvaa. Niin se pitää tosi hyvin sen mielenkiinnon siinä aiheessa. Ja tietenkään se nyt ei voi jatkua niin kuin siis loputtomia, että se ei voi alkaa täältä ja sitten se vaan menee, niin kuin intensiteetti kasvaa. Mutta sitten se voi mennä just silleen, että siinä tulee jonkunnäköinen resoluutio, että siinä tulee sitten se, että niinku se kasvaa johonkin huippuunsa asti siihen puolivälissä, joka on nyt tyyli vaikka, että en mä tiedä, me kaikki kuollaan. Mutta sitten sä oot silleen, mutta degrowth-liike ja bla bla bla, ja sitten se niinku voi alkaa selittää, että se intensiteetti on yhä olemassa, että sitten ihmisiä kiinnostaa, että hetkinen apua, miten me voidaan olla kuolematta. Ja sitten se menee koko ajan sitten, no siellä voi toki olla sitten muita, että se huippu voi olla sitten, niinku, että sitten siellä joku tulee joku tunteellinen, että hei me kaikki pystytään siihen, me pelastetaan maailmaa, ja sitten kaikki se jee jee jee, ja sitten se loppuu se esitys. Että sitten se voi niinku mennä periaatteessa tämmöiseen, että se voi päättyä tämmöiseen, että kaikki taputtaa. Just se meemi, niinku, että sitten mä sanoin näin, ja sitten se kaikki taputti. Niin just tällä ei tämän meemin tyylillä. Aha. Mitä mä voisin jatkaa tätä? No, aha. Sit se on just näin. Hetkinen. Mä painan Ctrl-Z-ta. Ctrl-Alt-Z-ta ei toimi näköjään. Pers. No, näinkin voi käydä. Et yhtäkkiä kaikki voi mennä ja sit sä oot vaan silleen, että oho, no, nyt kävi näin hassusti. Jostain syystä Ctrl-Alt-Shift-Z-ta ei toimi. Ctrl-Y. No niin, kiitos. Niin voi käydä näin hassusti. Ja sit sä voit olla sillä, että hehe, kävi näin hassusti. Ja sit sä voi jatkat elämään, eikä ketään kiinnosta oikeesti, koska niin paljon kuin sä luulet, että niitä kiinnostaa. Mut sitten niinku, jos sä alat niinku selkeästi ole silleen, mitä tässä tapahtuu? Sä keskityt siihen, että sä alat ole panikoimaan, ai vitsi kaikki kattoamaan, kaikkea muuta. Niin sit ihmiset on vähän silleen, että onks tää kaikki hyviä, sit tulee vaivaantunutta. Mut sit jos sä oot vaan silleen, siis niinku hei, mä oon boomer, mä en osaa mitään ja tälleen, niinku et nyt kävi näin. Eli hyväksy tapahtuvat virheet. Koska tää liittyy siihen, että kun sä valmistaudut ja teet sitä esitelmää, niin sori, mutta sä tuut tekemään virheitä. Siinä tulee virheitä. Eli älä valmistautumisprosessissa pyri siihen, että sun esitelmä on täydellinen, koska se on mahdotonta. Ja mieti sitten myös etukäteen, mitä mahdollisia virheitä voi tapahtua. Ei sillä, että sun kannattaa psyykata sillä, että okei, mitä kaikkea voi mennä pieleen. Mutta siis just tämmönen, niin esimerkiksi sun pitää pystyä vaikka hyväksyä se, että hei, internet ei mahdollisesti toimi siellä. Mitä jos internet toimii, onko meihän kusessa toimiiko mun esitelmä ollenkaan? Että ehkä sun kannattaa varautua, että mun esitelmä voisi toimia offlineina, tyyliin tämmönen. Eli tähän liittyen myös, että kaikki mikä voi mennä pieleen, menee pieleen. Pieleen, menee pieleen. Mitä teen silloin? Ehkä sillä voi olla vähän sillä, ei nyt mikään isoin pointti sillä hyvän esitelmän pitämisessä, koska niinku aika minor pointti tää, mutta kuitenkin varaudu siihen, että niinku, et sä oot valmiina sitten. Koska se nyt on tosi perseesti tyyli, että jos niinku internet ei toimisi, oho mä voin pitää mun esitelmää, kun se on Google Docsissa, tai Google PowerPointissa. Okei, no niin, mä nyt lähden tästä monen. Mutta sitten on monia asioita, että mitkä on
kultivoituja taitoja, mitä ei yhdessä yössä vaan tapahdu. Niin, mä en tiedä, mainitsinko mä nyt sitten täällä jossain erilleen, mutta ehkä mä pysyn vielä tässä nyt tämän, niin kuin, mitä voi tehdä jo valmiiksi sitä esitelmää varten kuka tahansa. Vuorovaikutus. Mutta tässä nyt menee tässä nyt vähän vaikeasti, niin en tiedä minkälainen esitelmä on. Mutta vuorovaikutus on aina. Mä sanoisin, että se on aina hyvä. Jos sitä voi tehdä ja se ei ole kiellettyä ja muuta, niin vuorovaikutus. Ja se nyt voi olla monenlaista, mutta se kannattaa suunnitella sinne hyvä esitelmään. Se pitää ihmiset aina hereillä. Ja se jos se vaikka on nyt niin, että sä et saa tehdä vuorovaikutusta jostain asioista, mutta silti sekin, että sä vaan niin kuin kysyt kysymyksiä tai tuot esille jotain tai sanot, että, niin kuin, että no mitäköhän me nyt tästä ajatellaan tyyliin. Se, että sä tuot kysymyksiä esille yleisölle, niin se aina herättää yleisössä semmoisen, että no mitähän tästä ajatellaan. Tai tyyliin, että sä oot, onkohan tämä perseestä? Onkohan tämä perseestä? Niin kuin, että ne eti ajattelee sitä ja se herättää ne. Että sä voit vaikka miettiä, että niinku saat sä sinne, sä voit vaikka miettiä joka diahan, että niinku joku vuorovaikutuksellinen elementti. Tai mikä hienoa, se voisi olla myös joku tyyliin, hei, nyt kun kaikki on täällä, niin tähän vaikka käsiäänestys. Niin sekin, että ihmiset alkaa tekemään fyysti jotain, niin se on myös semmoinen herättävä tekijä. Tätäkin voi totta kai tehdä liikaa, että sen takia mä sanoisin, että niinku kannattaa miettiä se jonkunnäköinen rytmitys siihen hommaan. Ei sillä, että sä oot joka 10 sekuntia. Ja onkohan tää, ja mikä fiilis, ja käsi ylös. Mutta mä nyt veikkaan, että joku nyt, kun tässä fiksu ihminen osaa päätellä, että mikä on liikaa. Mutta sen takia mä sanoisin, että se kannattaa ehkä miettiä etukäteen, koska sitten jos sä oot kukaan sillä, että nyt vuorovaikutus, niin sä saat niin oikeasti, koska ajantaju helposti aina katoaa esitelmissä. Niin sitten jos on päällä sillä, että okei, pitää vuorovaikuttaa yleisöön, niin sitten kun se on päässä tyyliin minuutti tuntuu tunnilta, niin sitten sä saatat tehdä tosi paljon sitä liikaa tietyllä tavalla. Mitäköhän muita yleisiä ohjeita tässä voi kehitellä? Niitäkin on, mulla on myös sellainen elimenaantoprosessi, että näitä on tosi paljon, mutta niitä kaikkea niin kuin, mitä tuo esillä. Kannattaa miettiä audiovisuaalisia elementtejä. Tai niin kuin, tämä on myös niin kuin sillä jatai-tyylinen audio tai visuaalisia. Mä en tiedä, mitä se nyt ilmaistaan merkeillä, mutta sovitaan nyt sen ilmaistaan nyt näin. Niin sekin, että monipuolisuus tuo lisää kiinnostavuutta. Varsinkin, jos pystyy näyttämään videoita. Ihan helvetin jees. Et jos nyt aiheena on se ilmastonmuutos, niin näytä videoita, missä asioita räjähtelee tai muuta. Mitä tahansa kiinnostavaa. Ihmiset heti sillä, wow, mahtavaa. Ja tähän liittyen oikeastaan mä laitan myös tahditus. Että jos sulla on niinku, että sillä okei, nyt mä tiedän, että tää on pakko kertoa ja tää on tylsää, mä tiedän. Niin sillä, että tylsää, jännää, eli jos se video, audio, mitä tahansa, vuorovaikutus tämmöstä, niinku, että tylsää, ei tylsää, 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 tylsää, ei tylsää. Niin se pitää myös taas kerran niinku yleisön todennäköisesti hyvin messissä sun kanssa siinä hommassa. Mutta tämäkin liittyy draaman kaareen, että niinku, et tietenkin tämähän, siis kun mä selitän tätä kaikkea näitä tiettyjä asioita, että tämä voi myös monimutkaistaa tarpeettomasti asioita, että sä alat oikeasti miettiä sillä niinku just sitä jokaista dietä sen draaman kaaren kannalta, sillä että mihin toi, meneekö toi tuohon kohtaan? Mutta liittyen draaman kaareen siis siinä mielessä, että jos sä niinku, on jotain tosi surullista yhdessä tiessä, ja sitten yhtäkkiä se tone shiftaa sillä yhtäkkiä johonkin sillä meininkiin, niin se kannattaa huomioida siinä. Että ihmiset aina ankkuroi tiettyjä fiiliksiä tiettyihin niin kuin aiempiin juttuihin, niin sä et aina välttämättä, tai ainakin sun pitää olla tietoinen siitä, että sä niin kuin, et voi hypätä yhtäkkiä johonkin ihan eri meininkeihin tietyllä tavalla. Ja totta kai pätee myös siihen, että jos sä pidät esitelmää ja se menee tämmöistä niin kuin draaman kaarilla tänne, niin se on aika kuormittavaa ihmisille. Eikä ne pysy kauhean välttämättä messissä siinä. Tahditus, joo. Mitä muuta mulla oli mielessä?
ehkä myös sekin, että miettii sitten tota, siihen jonkunnäköiset, tota, mitä nyt ilmaisis, niin kuin chapterit ja actit, sillä act 1, act 3, 2, act 3 ja sitten sillä resolution tai muuta. Mutta siis silleen, mä vaan palasen. Tarkoittaa nyt siis sitä, että onko siinä siis tosiaan elementtinä vaikka se, että niinku tyyliin esittely, eli niinku ihan varmasti, että esittely, että sä esittelet itses ja sitten tyyliin käyt dioja läpi ja sitten tyyliin joku Q&A. Mutta siis sä voit miettiä, että mitä sä voisit tehdä, että voisiko siinä olla Q&A, voisiko siinä olla joku semmoinen, onko siinä joku pointti, onko se hyvä syy, voisiko siinä olla joku paneelikeskustelu, mä tiedän. Mietä sun esitelmää, mitä sä esittelet, mitä siihen voisi sopia. Ja olisiko se esittely silleen, että sä itse esittelet itsesi, vaikka se niin, että sulla yksilönä ei ole kauheasti merkitystä, että ehkä sä esität suoraan jonkun videon tyyliin jostain, no liittyen ilmastonmuutokseen tyyliin, joku tyyppi kertoo, että me kaikki kuollaan tai jotain muuta. Ehkä sulla on joku sisääntulomusiikki, ehkä sä oot joku showpainija, niin sit sä otat jonkun sisääntulomusiikin siihen. Tota, niin. Okei. Okay. Ja sit mietitään, että täällä on nyt tää valmistaudu kohta. Näitä, tai niinku myös valmistaudu periaatteessa, mitä jokainen voi tehdä tyyliin tällä tavalla. Niin sit on myös tää niinku, että mitä tämä nyt ilmaisee? Mä yritän nyt miettiä, että tämä on niin kuin vähän niin kuin jatkuvasti kehittyvä taito. Jatkuvasti kehittyvä asia. Mutta myös sitten se kysymys, että onko se niin kuin sellainen, mitä haluaa jatkuvasti kehittää. Mun mielestä kaikkien tarvitse keskittyä siihen, että niistä tulee puhetaitomestareita, mutta tota... Mutta. Itse asiassa ehkä mä laitan vaan tähän esiintyminen. Miksi mä en voi päästä tuohon laatikkoon? No niin, kiitos. Aha, kiitos. Oh, miksi sitten enää teet tätä? Mä en ole kyllä mikään paint-mestari, jos ehkä pitänyt vaan Fotarilta tehdä tää homma, mutta joo. Mä en niin, sit mun videokapture menee tuohon päälle. No. Eipä siinä mitään. Esiintyminen. Tai no, ehkä, no, esiintyminen on hyvä. Ja esiintymiseen liittyen, niin siellä on niin paljon kaikkea, että mä en tiedä mitä kaikkea. Mä otan esille. Mene suihkuja alamaan itsesi. Tämä on kaikista tärkein. Tämä voi myös, siis tämä nyt liittyy sitten siihen, että niinku, jos tosiaan käyt suihkussa, niin se on hyvä, että sä et haise esimerkiksi. Mutta se sekin, että niinku, et pukeudu sillä niinku järkevästi. Siis semmoinen, että se ei herätä liikaa huomiota, ellei sä halua herättää huomiota. Koska se on, että jos sulla on joku tosi omituinen vaatekappale tai muuta, niin se nyt ongelma on vaan siis siinä, että ihmiset tulee vaan keskittyä sit siihen eikä sun esitelmään. Näin se vaan menee. Tai sitten jos sulla on läppäri, jossa on miljoona antifa-tarraa, niin se on vähän sama juttu. Että ihmiset on vähän sitten sillä tavalla, että mitä tarraa tolleen, ei kuuntele mitä selität. Ja se ei ole hyvä juttu. Niin ne on hyvä miettiä tämmöiset esteettiset asiat, häiriötekijät. Ja ole oma itsesi on sitä, että tietenkään, no, en mä sanoisi, että ei ole olemassa semmoista staattista itseyttä, mutta esimerkiksi mä itse teen, en tiedä miksi katson tätä, mutta katon vähän kuitenkin. Niin. Mutta se, että kaikista helpointa on esiintyä itsenään, mutta se voi olla ylikorostettu versio itsestään, jota mä esimerkiksi teen paljon. Ja tietenkin näissä on aina erilaisia koulukuntia vähän niin kuin näyttelyissä ja muissa. Kaikilla on vähän erilaisia näkemyksiä ja niin edespäin, niin edespäin. Mutta jos sä opettajat pitkällä aikavälillä tässä esiintymisessä siihen, että sä oot oma itsesi,
ja korosta tiettyjä puolia, niin se esiintyminen alkaa tulla aika nopeastikin sulle tosi paljon luonnollisemmaksi kuin se, että sä esität jotain. Mutta silloinkin, jos sä joudut ikään kuin, jos miettii vaikka, että no, mäkin olen nyt ollut tilanteissa, missä mä oon joutunut olemaan todella good energy levels, edustan yritystä tyyppisissä jutuissa, niin niissä sitten voi miettiä tyyliä, että miten mä esimerkiksi vaikka puhun mun vanhemmille, tai jotkut saattaa ehkä vähän vapaammin puhua vanhemmille, mutta kuitenkin, että sä jotenkin siinäkin tilanteessa otat niitä tiettyjä puolia itsestäsi messiin, jollain se myös vaikutat aidommalta, joka toimii myös. Mä sanoisin, että tää on myös tärkeä, ellei se riity sun rooliin, että tää voi kuulostaa tosi ikävä, ihmeelliseltä neuvolta. Vähän vettele hymyilemään ja nauramaan. Vaikea asia, mutta kuten mä sanoin tuossa aikaisemmassakin vaiheessa, mä en muista missä kohtaa meidän pöhinä kuuden ensilevässä keskustelua tässä Sarasvuoja ruutin kanssa, niin feikki hymy kaikki näkee. Ja te varmaan kaikki tiedätte, että feikki hymy näkee, ja siis semmoisen just semmoisen. Niin se on feikki hymy, sen näkee. Mutta te tiedätte varmasti sen, kun on joku semmoinen tyyppi, joka hymyilee ja nauraa paljon, niin minkälainen fiilis teillä on sen seurassa? Minkä teille tulee hyvä fiilis. Ja se johtuu siitä, että me ihmiset peilataan. Jos me nähdään iloinen tyyppi, niin me tykätään olla iloisia. Joten jos sä haluat, että ihmiset on vastaanottavaisia ja kuuntelee sua, niin jos sä hymyilet paljon, niille tulee hyvä fiilis. Jos niillä on hyvä fiilis ja ne huomaa, että sä oot se, joka ottaa hyvä fiilis, niin kuuntelee sua. Ne tykkää kuunnella sua. Mutta tässä kerron tämäkin asia, missä sä et ole heti huomenna hyvä. Eli sä vaan kultivoit tätä. Ja miten sä opit hymyilemään aidosti ja nauramaan aidosti? Se on pidempi prosessi riippuen siitä, että kuinka paljon sä yleensä uskallat hymyillä ja nauraa. Koska se mitä niin kuin on, niin on se, että kaikki ihmiset hymyilee ja nauraa tai haluaa hymyillä ja nauraa, mutta ne suppressoi sitä. Koska ne on sillä, että eihän nyt miehillä ole hauskaa koskaan, tai sillä, että miehethän on niin kuin tämmöisiä kivikasvoja. Ja se on ehkä se on joku ideaali siitä, että minkälaista miehet pitää olla. Sen takia niin kuin vaikka tyyliin yrittää olla hymyilemättä, on sillä, että mä oon cool, ja mä oon vaan koko ajan silleen. Niin sitten sun pitää vaan ikään kuin opetella se. Eli heti kun sulla tulee fiilis, että sä haluat hymyillä ja nauraa, sä et suppressoi sitä. vaan sä naurat. Ja sä alat hymyilemään sen asian suhteen. Mutta se, mitä mä sanoin, että siinä oppimiskysymys on se, että totta kai meillä on tilanteet, missä me aletaan nauraa. Tyyli joku on sillä, että hei, mä oon tosi ikävä päivä eilen, mun äiti kuoli, jos sillä. Se saattaa siis naurattaa, ja se saattaa olla vähän semmoinen hermostuneen nauru, koska nauru on myös aika monesti semmoinen, mitä mihin me saattaa niin mennä, just me hermostuttaa. Ja siis se on aito reaktio, että se on naurattaa niin hermostuksen takia, niin, mutta totta kai se nyt suppressoit sen. Niin se on totta kai semmoinen, mikä sit oppii. Mutta siis sen mä kyllä sanoin, että vaikka se niin ikään kuin annat sitä naurua ja hymyilyä päästä enemmän läpi, niin ei tarkoita, että sä et enää osaa suppressoida sitä. Kyllä se suppressointi on kyllä semmoinen taito, mikä meillä kyllä ihan niin kuin luonnostaan kyllä osataan tuoda esille. Ja sit sun pitää myös hyväksyä, että totta kai joskus voi käydä niin, ja tää on semmoinen, että me ei olla täydellisiä. Sä tuut nauramaan joskus tilanteessa, missä ei ole soveliasta nauraa. Tää tulee tapahtumaan sulla. Ja se on ok. Ja se todennäköisesti et kuole siihen. Eli se on joku sillä, että diktaattori sanoo, että mä oon musta, jos sä naurat. Niin sitten on vähän ikävämpi tilanne. Sitten sä saatat jopa kuolla. Että niinku, tämmöstä se elämä on. Tää on semmonen, joka vähän vaihtelee. Ja se, että kuinka merkittävää se on, niin mut vältä täytesanoja. Täytesanat on niinku. Tai sit se, että sä oot aloittamassa esitystä, että sä oot silleen, no niin, tervetuloa. Ja nää ei oo isoja asioita. Et kuten jos mä vaikka, mä varmasti aloittanut joskus tän striimi silleen, että no niin, täällä ollaan. Enkä mä usko, että joku on heti laittanut silleen striimi pois.
se on ehkä tärkeämpää mun mielestä, jos tehdään videoita, joku juontojuttu tai joku tämmönen, tai juhelikkas. Et siinä on lähinnä, että sun kommunikoinnista tulee selkeämpää ja sellaista, että siinä on hyvin vähän turhaa täytettä. Mutta se ei tarkoita, etteikö jotain semmoista puhetta voisi olla silti myös kiinnostava kuunnella, missä on todella paljon jotain, niin kuin, että ehkä juhelikkasivuilta tällaista. Mutta sitä on vaikea saada kiinnostavaksi. Ja sitten se, että kuitenkin on niitä ihmisiä, jotka ärsyntyy sit siitä juhelikkasmeiningistä. Mutta se jännä tapa myös on siinä, että jos sä alat käyttää niinku tosi paljon niinku sitä niinku sanaa, niin sä peilaat sen ihmisiä, sä huomaat, jos sä voit itse asiassa kokeilla, että sä keskustelit jonkun kanssa ja sä alat käyttää tosi paljon niinku sanaa, toki silleen, niin kuin, totta kai joku alkaa huomaa, että niinku, mutta se toinen alkaa myös toistamaan sitä niinku sanaa paljon enemmän. Ja taas kerran peilaus. Ja totta kai, koska meillä on aika luonnollinen tenssi käyttää sitä niinku sanaa meidänkin puheessa. Mutta tämä on semmoinen, mistä voi tietoisesti pyrkiä eroon, mutta se on todella vaikeaa. Mäkään en osaa sitä vieläkään. Senkin takia, että kun me nyt normaalistikin puhutaan niin, että meidän ei tarvitse, eihän meillä jokainen puhetilanne ole mikään esiintymistilanne, joten me saatetaan helposti vajota sitten käyttämään niitä. Ja sitten meidän pitää vähän uudelleen oppia pois siitä. Mutta nämäkin on sellaisia asioita, että jos mä sanon jollekin, että mietin mitä sä sanot, niin se saattaa lyödä sen puheen ja puheen tuottamisen lukkoon todella pitkäksi aikaa, koska sit se on kai se, mä mietin mitä mä sanon, mä käytän täytä sanoja, sit se rampauttaa sen kykynsä puhua. Joten jos joku neuvo, mitä te kuulette tai muuta, tai se, että te kuulette neuvo, että mieti, mitä sanot, ja sitten huomaatte, että teidän puhetaito lakkaa olemasta tai se menee todella matalaksi, niin ehkä sitten kannattaa miettiä, että noudataks me neuvo sillä järkevällä tasolla. Mutta sekin vaatii kokemusta, että sä tiedät, että miten sä kiinnität huomiota näihin. Ja sen takia mulla on tää esiintyminen täällä semmoisena asiana, että sä et tuu ole huomenna hyvä tässä, vaan siis se on semmoinen, että sä oot tietoinen siitä ja se pikkuhiljaa kehittyy. Analogiat, anekdootit, tarinat, sama asia, mutta niinku anekdootit, tarinat ja muut. Hyviä. Vau. Wow. Jos sä haluat, että joku on samaa mieltä tai ymmärretään tosi hyvin, mitä sä teet, niin vertauskuvat on todella hyviä. Varsinkin monissa akateemisissa asioissa ja erityisesti vaikka luonnontieteellisissä asioissa sen takia, että meidän ihmisten kyky assosioida on tosi hyvä. Tai ymmärtää, että jotkut asiat on just nimenomaan samankaltaisia. Ja tätä voidaan periaatteessa just käyttää siihen, että ymmärretään todella monimutkaisempia asioitakin, mitä ei välttämättä muuten ymmärretä. Esimerkiksi jossain poliittisessa argumentoidessa voin tuoda esille, että hei, eihän se nyt ole niin, että valtion talous on sama asia kuin kotitalous. Koska ja sitten käyttää esimerkkejä, että kun kotitaloudessa laina on tätä, niin sitten tässä on tätä. Tai sitten esimerkiksi tämä on käytetty toiseen suuntaan, just nimenomaan ehkä suorempana niin tämmöisenä analogia niin vääntönä, joka niin manipuloi meitä, ajattelee asiat väärin, että niin just se, että ethän säkään ota loputtomasti velkaa ja on maksamatta sitä takaisin tyylisiä juttuja, johon yleensä vastaus on just silleen, niin kuin, että hei, sun yksilön kulutuskäyttäytyminen ei ole vastaava kuin valtion talous. Mutta tuommoinenkin on tehokas tuommoisena, niin kuin, että meillä on niin vahva tämä tendenssi niin kuin hyväksyä tämmöiset vertauskuvalliset asiat, niin se niin kuin kaappaa meidän ajatuksen. Se on silleen vaan, että se ottaa meistä aivoista kiinni ja sitten se on silleen vie ne aivot ja pakottaa. Ja on silleen, nyt sä uskot tähän ja sitten se survaa sut uskoa siihen uskomislaatikkoon. Mä en tiedä, mitä mä selitän. Mutta ne pitää ihmiset hereillä ja ne saa sut ymmärtää hyvin, niin
kannattaa miettiä valmiiksi jotain niin kuin tapoja. Mahdollisesti ehkä, jos nyt vaikka on poliitikko ja joutuu tosi paljon puhumaan vaikka perustulosta, niin kannattaa miettiä valmiiksi analogioita perustulosta, joita voisit vaan taikoa päästä. Mutta pelkästään se, että sä pyrit käyttämään vertauskuvia paljon, niin se tekee sut paremmaksi käyttämään vertauskuvia jostain jännästä syystä. Ja mä pyrin käyttämään vertauskuvia paljon, mutta totta kai mä teen, kuten mä streameista varmaan huomaan ja mun videosta huomaan, mä teen väliin vähän omituisia vertauskuvia, mutta sitä se on. Sitten sä vaan sanot, että okei, tämä itse asiassa vertauskuva on tosi omituinen, eikä tämä toimi. Ja sellaista se on. Mutta sitten sä joudut hyväksyä, että sä välillä teet huonoja vertauskuvia, mutta sitten sä vaan elät sen kanssa. Ja ole avoin virheistä. Mitä ette huomannut tästä striimin aikana, mä oon avoin virheistä. Koska virheet on ok tää. Ja tää jännällä tavalla tuo myös tosi paljon itsevarmuutta. Koska jos sä oot silleen, että mä voin olla avoin mun virheistä, ja sit sä oot tottunut aina olla silleen, että hei, mä tein virheen. Että ups, mä en osaa käyttää peinttiä. Niin sit sua on aika chill sen asian suhteen. Sit silleen, mä osaa käyttää peinttiä. Ihan sama. Ja sit sä vaikka, että sun esitys. Vaikea asia. Se on mullekin yhä vaikea asia. Siinäkin tulee paremmaksi, mitä enemmän siitä tekee. Ja te olette varmaan ehkä huomannut, että tämä on aika yleistä tämmöisillä ammattiesiintyjillä. Ne tekee sitä, että ne on silleen, että olinpas hassu, kun nyt luin tämän nimen väärin tässä kaalassa. Tämä on vaan tosi noloa. Et siis nehän tekee, nehän, ja sit jos säkin katsot sitä Oscar Kaalaa ja joku vaikka lukee jonkun nimen väärin, niin sullekin tulee semmoinen hauska fiilis. Siis se on periaatteessa vähän niin kuin sitä, että sä teet sit virheestä, että se virhe on niin kuin hyvä asia. Että se virhe tapahtui, niin se tuotti paljon enemmän nauru ihmisille ja ihmiset oli paljon kivempiä sen kanssa. Miksi? Koska se just tuot avoin siitä virheestä. Mutta jos sä alkaisit tekee sillä, että sä vaivaantuisit ja sä olet sillä, että mä oon tosi pahoilla, että mä sanoin tän nimen väärin. Mä pyydän anteeksi koko yleisöltä kaikilta. Mä oon tosi ikävä juttu. Mä oon tosi pahoilla. Antakaa anteeksi. Niin. Se virhe ei ollut sillä enää hyvä. Se yleisö on todennäköisesti äärimmäisen vaivaantunut tästä kaikesta. Niin Okei, nyt taas kerran. Joo, totta kai sä voit joskus tehdä jonkun semmoisen virheen, joka on oikeasti semmoinen, että sun pitää niinku oikeasti alkaa niinku tehdä tollainen. Siis noin vaivaantunut, jos oikeasti se virhe on joku tosi massiivinen ja todella ikävä. Tyyli sä heitit jonkun pitsin tyyliä jostain tyypistä, jonka äiti vaikka kuoli eilen, niin et sä sit voi olla sille, olipas hauskaa, että niinku kerroit tämän vitsin tosta sun äidistä, joka kuoli eilen, et en mä niinku yhtään tajunnut, kun mä en muistanut tätä. Niin ehkä siinä ei kannata tehdä tätä. Mut just joku, et lukee vaikka nimen väärin, niin kyllä sä nyt tajuit, että se ei ole mikään ehkä massiivinen virhe, mistä pitäisi pitää anteeksi silleen. Ja toki voi leikillisesti silleen, hei sori nyt niinku, että sanoita nimen väärin, että mä en osaa lukea tyyliin tai mitä tahansa muut tämän tyylistä. Periaatteessa toi nyt on myös semmoinen vähän niin kuin oppitunti, mitä tehdä virheitä. Kun niitä tulee tekemään siis. Sä et pysty esiintymään ilman, että sä teet virheitä. Sen takia sun on hyvä miettiä, että mitä sä teet, kun sä teet virheitä. Mitä kaikkea esiintymisestä nyt sanois? Mä nyt ihan kaikkea käy läpi. Mietin just, kun on niitä kaikkea niin kuin pidä taukoja ja opettele pitää, tai niin kuin opettele pitää taukoja tai sitten jotain, että ole kehon kielältäsi juuri tällainen, tee tällaisia asioita, ei niin edes. Mutta nekin itse asiassa, no mä voin ehkä tosta elävyydestä puhua jonkun verran oikeastaan. Tai ehkä mä sanon pikemmin, että tunnista minkälainen. Toi nyt ehkä liittyy tuohon ole oma itsesi, mutta joo. Ehkä mä laitan vielä sitten tuo elävyys. Niin esimerkiksi mulla vähän vaihtelee. Joskus mä oon paljon eläväisempi, mutta se itse asiassa myös heijastelee. Sitäkin mä oon ollut aika väsynyt tämän striimin aikana, niin se on vähän vähentänyt mun elävyyttä totta kai. Mutta se, että
kaikille ei istu se, että no, tekee hirveän paljon, tekee hassuja ilmeitä ja muuta kaikkea tällaista, niin, tai se ei välttämättä edes sovi siihen kontekstiin. Mutta se on hyvä edes tunnistaa, että onko se elävyys sellainen, joka sopii mulle. Ja sitten elävyyttä ei tarvitse olla kaikenlaista ilmeitä ja muuta. Totta kai sekin on tietynlaista, ja totta kai se tuo elävyyttä. Mutta elävyyttä voi tuoda myös sun puheen kautta. Koska jos sun puhe on monotonisuus on vaikea, koska mä oon niin tottunut aina välttelemään ja olemaan olematta monotoninen. Mä en sanota ehkä vahinkosta, jos mä oon niin väsynyt tai jotain muuta, mutta mun on tosi vaikea jotenkin aina yrittää olla monotoninen. Jos sun puhe on todella monotonista, niin siinäkin on ongelma, että kun se poljenta on koko ajan samanlaista ja todella epämielenkiintoista ja se pysyy koko ajan tietynlaisessa sävyssä, niin kuten me kaikki tiedetään, sitä ei ole erityisen mielenkiintoista kuunnella. Ja se, että miten puheesta saadaan elävää, niin se voi tehdä ilman kaikkea heilumista ja muuta, mutta se voi olla semmoista, että siinä se poljenta vaihtuu ja se voi olla välillä paljon nopeampaa ja välillä se alkaa hidastumaan. Ja sitten voi miettiä, missä kohtaa alkaa puhua nopeasti ja missä kohtaa alkaa puhumaan vähän hitaammin, koska aihe vaatii vähän vakavuutta. Ja joskus se puhuu nopeasti, niin se voi olla joku todella tylsä asia, jossa on niin paljon pointtia, mitä käydä läpi erityisen vahvasti. Tai sitten se on jotenkin neutraalimpaa se, mitä käy läpi, ja sitä voi vähän puhua nopeammin. Mutta sitten jos haluaa painetta jotain tässä paljon, niin voi puhua todella paljon hitaammin siitä aiheesta. Tai sitten on myös olemassa fraseerausta, joka on myös laulamisessa, joka on just vaikka juh, elikkäs, niin mä voin sanoa, että juh, elikkäs. Tai sitten mä voin olla silleen juh, elikkäs. Tai sitten mä voin olla silleen juh, elikkäs. Eli me voidaan venyttää tavuja niin paljon kuin me halutaan, ja me tiedetään silloin erilaista vaikutusta. Jos mä nyt vaikka mietin, että vaikka sanotaan, että minä rakastan sinua, niin sit sä voit olla silleen, että minä rakastan sinua. Tai sit sä voit olla silleen, että minä rakastan sinua. Eli sulla on miljoona, sulla on ihan älytön määrä eri vaihtoehtoja tehdä. Ja näissä voi olla semmoinen, että niitä voi harjoitella. Ja mitä enemmän harjoittelee, sen parempi niissä. Mutta jos on lähtökohtaisesti vaikka tottunut olemaan tosi monotoninen ja puhut todella monotonisella tavalla, niin sit vaan alkaa kiinnittää huomiota siihen omaan puheeseen ja miettimään, että mitä siitä saisi jännempää. Mutta sitä voi olla ehkä helpompi tehdä omissa oloissa ensin, kokeilla erilaisia asioita. Et voi vaikka lukea kirjaa tai mitä tahansa. Ja sit sä voit harjoitella semmoisia erilaisia vaikka rytmillisiä poljentoja ja muita. Mutta ja siis mä sanoisin, että laulamisesta on myös tämmöistä tosi paljon apua, koska laulamisessa tuut tekemään aika paljon niin kuin vokaalia venytystä ja sit sä harjoittelet myös tämmöistä selkeitä artikulointia ja kaiken näköisiä asioita. Että siitä varmasti on apua. Ja sit sä voit myös kokeilla jotain semmoista, että sä luet eri tunnetiloissa jotain tekstiä. Jos haluat, ei ole pakko, mutta se voi ehkä olla sulle hauskaa. Ja sä voit samalla vähän yrittää miettiä, että hei, jos on vihanen, niin minkälaista se poljenta on ja minkälaista se fraseeraus, tavutuksia, vääntäminen ja muuta. Mä nyt vaikka luen tästä, olisiko mitään suomenkielistä. Mäkin voisin kaivaa täältä jonkun tekstin. Mulla nyt on mitään hajua, että kuinka hyödyllistä enää niin kuin se esitelmän pitämisen kannalta, mutta ei se mitään. Mä kaivan nyt ylä uutisen täältä ja mä nyt luen vaikka tunnetilassa vihainen. Analyysi! Mä sitten mietin, että, niinku, että mä myös pahoittelen, että tämä menee ehkä vähän huonoksi näyttelyksi, koska analyysi. Koronakevät osoitti, että hallinnon läpinäkyvyys ei aina toteudu. HVK:n uusi pomo vastasi haastattelu pyyntöön rikoslain pykälillä. Niin. Mä en nyt jaksa summona itsestäni aitoa vihaa, mutta huomaatte varmaan, että siinä on tietynlaista semmoista poljentaa siinä vihasessa. Ja siinä on just semmoista, että se ikään kuin tuntuu, että joku sana on
hyvin pahan makuinen sun suussa tietyllä tavalla. Niin tota, et just semmoisissa sanoissa, jotka niinku erityisesti, että jos vaikka miettii, että joku on vaikka loukannut sua, niin sä oot silleen, sinä loukkasit minua. Niin just se, kun sä sanot sen sinä, joka on se sun, mitä sä vihaat, kun sä teki sen. Tai sä vihaat, että se just vaikka, niinku, jos se on joku neutraali sana silleen, että se vaikka, tai silleen neutraali, mutta silleen, että vei jääkaapista ainoa jätskin, niin sä oot silleen, että sinä peit jääkaapista ainoan jätskin. Ja sitten just se ainoan, just kun sillä on merkitys sisältöä, niin siis... ja sitten jos on vaikka miettii tunnetilaa, iloinen. Suomella on vielä pitkä matka avoimuuden mallimaaksi, kirjoittavat tutkivat toimittajat Riku Roslund ja Johanna Mattinen ja Jaakko Mäntymaa. Virkamies vetoaa kiireeseen. Viivytellään, viesteihin ei vastata tai tietoja salataan puutteellisin perustein. Tällainen toiminta ei ole vierasta koronaepidemiaa edeltävältä ajalta, mutta viime kuukausina ilmiö on selvästi yleistynyt. Ja taas kerran, totta kai mennään tosi feikisti. Mutta itse asiassakin voi olla just apua, tai niin kuin nimenomaan suosittelen teille, että vetäkää se feikisti, koska sitten just ja todella ylikorostuneesti, niin se tulee vielä selkeämmäksi. Mutta kuten varmaan huomasitte, niin mulla menee ääni korkeammaksi, se on nopeampaa. Koska harvemmin nyt on vähän vaikea olla iloinen ja todella hidas sillä niin kuin, että Yle sai hiljattain vinkin, jonka mukaan toki se voi alkaa mennä johonkin muuhun semmoiseen tunnetilameininkiin ja tällaiseen, mutta tota, niin. Ja toi toivottavasti voi olla hauskaa teille tommonen. Ja siis kun esiintyminen ei ole sitä, että sä oot ulospäin suuntautunut ja ekstrovertti ja lalalalala, niin kun se siis, mä en muutenkaan haluaisi jakaa kaikkia ihmisiä sisäänpäin kääntyneisiin ulospäin, mutta mä oon sisäänpäin kääntynyt ihminen, niin sillä ei mitään tekemistä sen kautta hyvä esiintyjä. Et se on enemmänkin vaan, että sulla on kokemusta ja sä esiinnyt ja niin edespäin. Meidän on vitu selkoutesta, kyllä. Ja ihan sama, ja siis samalla, kun te teette kaikkia näitä juttuja, ja koska mulla on ADHD, niin mä tykkään koko ajan vaihdella sitä tapaa, mitä mä teen asioita ja muuta, niin just tämä, että se vaikka luot eri tunnetiloissa, niin samalla sulla tulee kyllä hyvin paljon treenattua sitä artikulaatiota, kun sä treenat sitä poljantaa ja muuta. Ja sitten artikulaatiossakin on se, että kun me ollaan kyllä totuttu siihen, että sitä tehdään liian selkeästi. Että liian selkeästi tehty artikulaatio on se, että kun sä yrität... Sulle ei haluta myydä enempää alkoholia, koska sä oot mahdollisesti liian kännissä, niin sä yrität näyttää selväpäistä, jolloin sit sä oot silleen, että sä alat tota, puhumaan, niin kuin, että vinkki oli mielenkiintoinen, on journalismin perustehtäviä seurata, miten ja niin edespäin. Niin. On hyvä löytää myös jonkunnäköinen semmoinen tasapaino siinä. Mutta toki se voi olla joku oma tyyli. Ja nämä on just semmoisia, että oma tyyli ei ole semmoinen, mitä tarkoituksella luodaan, vaan se ikään kuin vaan sattuu tulemaan, kun sä treenaat näitä kaikkia asioita, niin sitten sieltä vaikka tulee vaikka se, että se on oma tyyli voi olla vaikka se, että sä puhut nopeasti, tai sitten sun oma tyyli voi olla se, että sä ehkä artikuloit todella selkeästi, mutta niin, että se ei ole ärsyttävää, mutta se herättää just semmoisen niin tällaisen vivan tai tyylin tai meiningin sulla. Joo. Ja tänne ei nyt enää mahu kauheasti. Tästä tulee todella kaunis peintti. Kopioi, kokeile. Te aika varmasti törmäätte ihmisiin, joilla on jänniä maneereja. Ja maneereilla tarkoittaa vaikka just jotain semmoista, että joku vaikka... Jollakin on vaikka tietynlainen semmoinen, että se aina vetää tyyliin tälleen puhettaan. En tiedä, miksi nyt ehkä haluaisit kopioida sitä, mutta siis...
sä saatat huomata, että jollakin on joku semmoinen maneeri, mikä tuntuu tosi jännältä ja mielenkiintoiselta, ja se niin kuin kiinnostaa sua itseänsä, se saa kokea sen tyypin tosi persoonan ja muuta, niin sä voit kopioida ja kokeilla, että toimiiko se sulla. Ja tää on semmoinen asia, että se myös aina vähän muuttuu omanlaiseksi sun käytössä. Ja meillä muutenkin nyt totta kai on tiettyjä kehonkielisiä tapoja, mitä me käytetään. Mitä me joka tapauksessa niin kuin, vähän niin kuin ollaan jo kopioitu toisiltaan. Ja sitten se on vähän niin kuin levinnyt semmoisena kehonkielenä. Jos mietitään tätä italialaisten tätä niin kuin... Toki nyt mä en ole mikään kielitieteellä. Voi olla, että Italiassa on joku oikeasti semmoinen vähän jotenkin erilaisempia merkityksiä ja muita siellä kielessä, mutta joka tapauksessa niin näitä voidaan sitten omaksua ja niillä voidaan just lisätä sitä ikään kuin työkalupakkia, mitä voidaan käyttää. Esimerkiksi, onko mä kopioida? Kun mä joskus mietin, onko mä kopioida jonkun vai en, mutta niin kuin tota, just semmoinen, että mä saatan just tehdä semmoista niin se on semmoista, kun mä huomannut, että joillakin reaktioista tyypeiltä, kun reagoi videoihin, on semmoista, että ne vähän niin kuin ne pyrkii tuomaan esille, että tässä on jotain tosi ajateltavaa, että tää on niin kuin, että nyt hei painottakaa sille, että tää sanoo tätä, että niin kuin just se vaikka, että Anrut sanoo jotenkin vaikka taas, jos ollaan tämmöisiä ja tämmöisiä, niin sitten on vähän sillä, että sä voit, niin kuin, sun ei tarvitse sanoa mitään siellä, sä voit olla vaan ja kyllä kaikki katsojat niin tajuu, että niin se niin tuot esille, että tässä lauseessa ja sanomisessa on ehkä jotain ongelmallista, niin tota, on hyvä ymmärtää siis, että kaikki ei tarvitse sanoa ääneen, vai jotkut asiat voi myös tuoda semmoisia. Ja sitten sä voit myös totuttaa yleisön siihen, että sä aina niin teet just tämmöisen ja ne oppii sen. Ja se lisää sitä monipuolisuutta siinä. Ei, tätäkään ei ole pakko tehdä, eikä se välttämättä toimi, ja niin edespäin, niin edespäin, niin edespäin. Ja sitten totta kai on myös tämmöisiä just semmoisia kulttuurillisia asioita, kuten däppäys. Voit just tehdä, jos sä haluat saada tosi paljon kringeä ihmiseltä. Sitten sä voit tehdä sitä tietoisesti. Ja sitten jos mietitään esiintymistä, niin totta kai siinä on myös paljon sitä, että sä aiheutat tietynlaisia tunnetiloja ihmisissä. Ja just se, että joskus vaikka mä lähden däppäilemään. Kattokaa, kun mä däppäilen. Niin sit sä voi ottaa kringeä tosi paljon, mutta se voi olla hyvä asia. Se voi tehdä susta viihdyttävä. Mutta sit se pitää niin kuin tasapainotella sen kringen kanssa. Ja nämä tunnetiloja, niin kuin, just niin kuin nimenomaan se, mitä sanoin aikaisemmin, oli siis se, että nimenomaan negatiivisetkin tunnetilat on hyvä tuoda. Just joku semmoinen hampaarikiristely aiheuttaa muissa ihmisissä, voi olla ihan leikillisesti hyvä asia tehdä. Ja ihmiset voi, vaikka ihmiset kyllä oikeasti kiristelee niitä hampaita ja niillä on vaikeeta, niin ne joillakin tasolla tietenkin nauttii siitä myös. Ja jos on vaikka esiintyön, saat ihmiset itkemään sun kanssa, niin sama juttu. Siis se on todella positiivinen asia. Siis siinä mielessä, että ne on voinut kokea niin vahvoja tunteita, jos se on esiintymisen kautta. Sekin on hyvä asia miettiä, että miten sä voit tuoda niitä omia tunteita siellä. Tai aiheuttaa muissa tunteita. Tämä däppi on ehkä enemmän semmoinen viestinnällinen keino, mitä mä sanoisin, että tuodaan just sitä kringeä muissa. Mutta sitten just se, että sä vaikka aidosti itket striimissä, niin, tai videolla tai missä tahansa esitelmässä tai muussa, niin voin sanoa, että ihmiset on myös taipuvaisia itkemään siinä tilanteessa. Kunhan se on niin kontekstiin sopiva ja sidonnan, niin jos mä yhtäkkiä alkaisin vaan niin tässä niin kaiken kesken yhtäkkiä vaan itkemään, niin kaikkea vaan silleen, mitä helvettiä tapahtuu. Mutta jos mä alkaisin kertoa tyyliin jostain mun lapsuuden muistosta, niin se kaikki vaan silleen koskettava tarina. Ja no, toki liittyy myös tähän mun hymyilijuttuun, mistä mä puhuin aikaisemmin.